No niin, nyt päällä vaan. Oi! Just noin, sieltä vaan. Oi! Sieltä vaan. Oi! Hyvä Markus! Sieltä vaan, hae potku sieltä. Nyt vaan paljon potkuja. Oi! Sieltä vaan paljon potkuja Markus. Eteenpäin vaan. Oi! Me vaan eteenpäin hae potkuja. Ja no niin. Ai potku Markus! Nyt on paikka! Potku! Oi! Oi! Just noin! Sieltä vaan uudestaan eteenpäin vaan. Ohoi! Hyvä! Ohoi! Hienoa Markus! Just noin! Noniin! Nyt on nätti! Hyvä! Uudestaan jatka samalla tahtiin vaan. Samalla tavalla. Meet vaan. Hai potkui! Perään vielä Samuel. Sieltä vaan Markus oikein seisoo. Ohoi! Kato uudestaan. Tuplana vaan. Ja sieltä alhaalta ylös vaan. Lyö nyt. No niin, potkaise. Olvi! Markus töitä. Oi! Uudestaan vaan. Samalla tavalla. Sieltä vaan töitä. Oi! Kato, nyt on nähty. Ja polvi! Oi! Sieltä vaan Markus jatkuu. Hyvä, hyvin menee. Tosi nähti. Oi! Oi! Nähti. Hyvä liikettä on. Pidät sama juttu. Ja vaan eteenpäin vaan. Ja tähän väliin semmonen noppitieto. Jos ette tiennyt, niin Remu Aaltonenkin asui Porvoossa joskus aikoinaan ja melkein poltti vanhan kaupungin, mutta se nyt on vaan ihan semmonen sivutuote siinä.